En mä sano, että mä lähtisin elämään karkuun kalastamaan, vaan mä menen elämään sinne. Yksi tärkeimpiä muistoja, mitä mun saaristoon, ja ensimmäisiäkin muistoja, mitä saaristoon tulee, niin on kyllä ehdottomasti se hetki, kun sai ensimmäisen hauen joskus. Oltiin mamman kanssa mökillä ja lähdettiin soutuvistelemaan. Mamma heitteli ja mä sain katsella. Siinä sit sitä, mutta mamma varmaan väsyi vähän siihen, että ei hän nyt aina jaksa heitellä. Ja ajattelin, että se on helpompi kuin antaa mulle virveliin. Ja ei päästy siitä ensimmäisestä kaislikon reunasta kauhean pitkälle vielä, kun jotakin tarttu kiinni sinne. Mamma oli sitä mieltä, että se on vesikasvillisuutta, ja mä olin sitä mieltä, että ei kyllä tainnut kalaa. Ja haukihan siellä oli. Ja saatiin hauki veneeseen, niin piti mökkireissu päättää siihen ja lähteä kotiin kertoa vanhemmille ja naapureille, että on saanut ensimmäisen hauen. Kyllä saaristo on mulla muutakin kuin pelkkä kalapaikka. Että kyllä se on sellainen paikka, missä mä koen sellaisen rauhan ja sellaisen hiljaisuuden, mitä välillä tarvii. Se tarjoaa sellaista maisemaa, mitä voi vaan tuijottaa ja katsella ja antaa sen hetken olla. Saaristossa kaikkein parhaimpia hetkiä on sellaiset hetket, kun saa olla tavallaan yksin. Siellä ollaan kuitenkin niin eristyksistä normaali arjesta, mitä elää. Niin se on sellainen, se tarjoaa paikan, missä pystyy elämään ja olemaan aika rauhassa. Se välillä turhauttaa ja se aiheuttaa sellaisia pettymyksen tunteita, että näkee, miten ihmiset on saaristoa kohdellut. Et se on mun mielestä tosi hienoa, että nyt se on, siitä aletaan pitää pikkuhiljaa taas paljon parempaa huolta, mitä tässä menneinä vuosikymmeninä siitä on pidetty. Et se on selkeästi muillekin kuin pelkästään minulle tärkeä asia. Se on sitten taas lämmittää sydäntä.